nothing. Enemy spotted, A. Reina sun mua päähän. Mä oon se 3 kertaa, mutta se sun mua päähän. Seven. Ai! Surprise! Heaven. Oho! Standing. What? What? Mä se ei tappanut sitä, mä oon tehnyt sen 7-5. Ehkä se pysty hiilaan. Pystyy yks. Tai mun kai hiilaa aikaa. Nostaa 2 ide. That viper is so hateful. How could she even think straight? Kylmä kuin perunhalla pakkasessa. Otato. Otato. Pakkasessa. Miti tyhjä. Oi oi toi. Kippo salee takasta. Aha, se oli siellä. Au, au. Oho, taas kun se kippo salee. Saatana. Tosin yhden Spectres oli vittu 23 ammoa, ei yhtään reserviammoa, saatana. Tässä teillä ei olekin Spectre. Tai mä voin ottaa se. Vittu saatana. Mä oon mun äsken oikeesti joku 200 laukausta varmaan Spectrelle. Varmaan toi ampu itsellä päähän tolleen. Jep. Ja kukaan ei pysty treidaa sitä. Ei mennä vissiin tonne. Mä voin ehkä ottaa sit aseen. Aaaaah! Vie, hyppää vie jätti. Placing swarm grenade. Oi vittu. Last player standing. Varmaan se heitti päähän. Where are we going this time? Remember what worked in the past. Mikä raha ostaa, guys? Ajaa. I got yous, okay? Se on hyvää rahaa. Spike down, B. Mä en saanut sitä Reina alas, mä ammuisin 104, vaikka mä osuin sen päähän. I got the spike.
Okei, mä siihen jotain damaa, mutta en tiedä yhtään. Ja mä teen sen 104. Se on siellä, se Reina oli tää saitin. Joo. Spike down, B. Pari mä. If you need help figuring out how, just ask. Mä en edes ymmärrä tätä Pearl Alterationia. Aa, se on vähän matalempi toi. En tykännyt tosta rotakollasta. Mitä? Se on semmonen rotakolla. Ja Pearlis. Sinne pystyy, jos katsoo alaspäin älykyykyssä, niin sitten ei näkynyt ollenkaan. Ai, siellä on vielä joku. Mikä sulkee se juttu. Nyt kun on vielä ulti päällä. Ai oho! Menee sieltä kuin 13. Mitä teet? Tulee Heavenistä, tulee Heavenistä. Mikä sä katot yhtään sinne yhtään tyyppi? Heavenissä on Cypher tai... Last player standing. Ah, se on Cypher. Pick something nice to kill them with. It's the least we can do. Ne tekee tosta Pearlista vähemmän rotta päänsä. Me ollaan ottamassa turpaa aika pahasti. Like dropped. I have this bike. Spike dropped. I have this bike. Decoy. Cutting through. Hawk out! Blinded. Spike down. Tätä teisiä mukaan 32 takia. Chamberin voi ottaa takan. Ai saa. Mä keskeyt. Se luuli, että se tappoi mut. Jep, niin luuli. Spike down A. Look your enemy in the eye. It helps with accuracy. Helps with accuracy. Tämä sakeen sormus on aika hieno. Find the weak point and break it. Vittu toi one way, älkää menkö toi sen näkemään jalat. Mikä perse, varmaan toi heitti tommosen. Turrets destroyed. Your duty is not over. Wait, this feels... Oh, nyt me ollaan täällä kymys. Headshot. One enemy remaining.
Ai vittu, se heitti päähän. Vaikka mäkin heitin sitä päähän. Mennään pois, mennään pois. Joo. Seinä. Chamber on -88. Aika low. Se on se kala. Fisu. Voin ostaa sille, jos sä haluat. Mä saan ostaa sitä, mä en vaan saa seinää, mutta... Mennään näin. Jätti milis. Nää tulee tän takaa varmaan. Raptorsis toi Heavenis tuolla. Viperi. Olisiko hiile? Sorry, no. Kyllä, kyllä. Ampu Viperi 263. I got the spike. Sun mennä ajattelin. Saatun toisen. Tuo joudu ehtii tulla sinne. Joudu se hyvä haikasi. I'm back. 30 seconds left. Ammo. One enemy remaining. Joo, Reina taisi loppi. Mua hermostuttaa niin paljon, kun ihmiset pyörittelee noita vitun puukkoja. Te pyörittää. Mitä? Sano niin, te pyörittää. These parasites aren't going to take one step past this place. Mones roundi tää. Mä luulta ehkä seuraa roundi, riippuu miten päästään saikuun. Koko saitti tuon. Mennään vielä. Tai niillä oli joku 3-4 tyyppi tuon. Reina kuolla. Rustari ampuu, sä näet sen, mitä tarvitsee ampua. Se on kuolla. Chamber. Tää on ihan vitu häiritsevä tää oppi.
Onko sukaan ampunut tää glitch-popilla? Tästä lähtee niin vitun ärsyttää valo, että oikeesti sen jälkeen ei näe yhtään kuinka paljon ampuu ohi. Tai ampukseen soi. Haluatko joku oppi? Ei, kiitos. Siis tää on, niin, tää on varmaan huonoin oppi. Efekti mitä mä oon nähnyt. Niin kun tää räjähtää silleen niinku toi, niin toi asetto heidestä. We go! You want to play? Let's play. Midis, Jetti ja Chamberi. Mä ulttaan, että se mennään. Okei, okay, no kai katso vaan. Okei, okay, on siellä. Mä menen Rafterse. One enemy remaining. Reina kuolla. Varmaan se laittoi tää haluatko joku RGB-vandali? Haluatko joku vaihtaa vandali? Tää oli vaihtaneen valosta. Ja siellä on rumat värit. Oi voi. Tää sun vandali sopii tähän mappiin paremmin, kun se on se puu. Sorry, Chamber. Chamber hyppäs rähtys taas. Oikee boss, niin ei kiltä. Joo, takan. Ai vittu. Kiitos, joku ammu sen Reinan. Pysyks se hiilaamaan? Joo. Miks mulla on pommi? Koska ne heitteli sitä. Se vittu mennäs Raptorseen. Mitä vittu, toi bugas ihan vitusti toi. Raptors tai Cypher. One enemy remaining. I know exactly where you are. Hawk out! Hyvää työtä, toverit. Last round before the switch. Mutta jos vaan toi väri ei näy edes meille muille, että mikä, niinku, mikä ledi siinä on päällä. Just kun meillä on vitusti rahaa, niin sitä on lopussa tää puoliaika. Jep. Just kun tää niinku alkoi niinku tää momentti oli vittu vähän. Jep. Mut nyt mä sen opin, niin mä en oo entraamassa tuolta. Mä en entraassa. I'll handle this. Ah, sorry. Healing. Vittu, Server tulee takaa. Chamber tulee takaa. Miinusta 17. No 40 Twitterin. Onko vielä tässä Reina? Mä tein 114 Reinaa. Tää on niin vitu vaaran mesta ollut. Meillä on vaan kaksi oppia liian. Voi vittu. Ehkä ne kun pussaa jossain vaiheessa. Tää kyllä tappaa. Sä ajattelit päästä siitä pois. Mä oikein päällä.
jätkät on spawnista kattomas pommiin. Last player standing. Yksi tai niitä on kaks. Joo. Ai vittu. Kamera kuulostaa. Ten seconds left. Placing swarm grenade. Initiated. Kunnon miina. Vittu. Fuck. Silloin se... Se oli hyvä yritys. No jaa. Meillä on paljon rahaa. Tai ylikä räämi. Vittu. Joo mä. Ois voinut olla vielä yksi roundi. Jep. Switching sides. Time to stock back up. Aika tasan. Me alle. Oi. Teepä se. Placing alarm bot. Tulee B:lle vitun nopeet vauhtiin. Recalling my bot. Enemy spotted B. Aha. Äsken me saitin. Enemy spotted B. Joo, ainakin joku. Tiedä. Nyt ne pääs. No. Mitä vittua? Mitä vittua? Vittu se kusetti toi jotenkin ja... Spike planted. Näitkö sä miten se ampui mut? Näin. Se kääntyi silleen vitun robottimaisesti. Jep. A chamber. Jep. Everyone knows how to observations. Se kääntyi silleen niinku oikeesti silleen vitun tarkkaan silleen tälleen. Silleen aim, se kunnon sellainen aimbot. Silleen niinku se seuraava frame oli se, kun se oli kääntynyt jo. Silleen niinku ollu niinku mitään niinku... Vittu tiedä. Miten se ampui noin vitun nopee? No joo. Siinähän se vaan... Laittaa vaan kaikkiin pää. Vai... Spike planted. Last player standing. Joo, täällä on kaksi tämän nimistä tyyppiä. Katsotaan kumpi tää yks on. Make sure to follow my pack in. They'll lead us right to the enemy. Suspicious. Me haastattelen. Mutta tota chamberin mä en kyllä enää vittu me haastaa. Se yritti ampua mut seinän läpi! Enemy Bye.
Vai, pärjää molemmat sen. One enemy remaining. Spike down, mid. Chamber kusettaa ihan vitusti. Yritti vittu bängäämään, vaikka mä olin ystävänys kurkkaan. Jep. 30 seconds left. Jep, mä reporttaan to. Spike is mid. Stand calm. We are Valorant. We are fighters. Tarviks saa se? Joo. Tässä on sommas. Can I get this? Thanks. Placing sentry. Alarm bot out. Placing swarm grenade. Yep. No charges left. Jetti on tää B-llä vielä. Idiot. I know exactly where you are. Planta on. Hei. Spike planted. The hunt begins. Last player standing. I feel something over there. Can't place it. Like us, but different. Turret out. Quick peeks now. Swarm wood. Maybe. Apo. mitä vittua? Niin, se tietää, kun se oikeesti tietää, kun se tulet sen. Äsken mä edes kurkannut. Se on just kun mä oon menossa kurkkaan, se ampuu sen seinän läpi ja valmiiksi. Joo, mitä vittua, se vaan juoksi ja ampuu mua pää. Pää. Jep. Mikä vitun perse? Tyyppi aputa. Jep. Yeah. Se on oikein se vitun monen häkkäri. Mä saan spektrejä ja vittu mä katon tän midin silleen, et mä en kurkkaa sen. Okei, niin menkää vaan. Vittu mä en ole sitä nyt. Ainakin tästä me saadaan yks posta kierros. Se ei myrä edellä se. Mä oon yllättynyt, että se ei emlokkaa tohon vitu joruun. Se voitti se. Ikkuna hajos. Joo, mä rikoin se. Aalo. Vittu. Bot coming back. Reloading. One enemy remaining. Flawless. Reloading. Ah.
Deep breaths, everyone. Your hearts are pounding. Areena josta kunnon. What the heck? Time out. No oo, pitusti. Mikä perse. Ai vittu, chamberi on midis. Se on sitten kurkkaa. Exactly where you are. Healing over here. 30 seconds left. Menee kai se vielä. Aiko alle? Menee alle. Mä ainakin Cypher olis jo. Spike planted. Recalling my bot. Oh! Ah, siinä oli vielä joku. Siinä oli Viperi. Good bird. Maybe I'm back down. Your duty is not over. This is crazy. I'll die. One enemy remaining. On the helis. Vittu just ei ehitä. Ammu 148. Vittu perse tuohon Cypheriin. Lappo mut ampuma kerran vittu Phantomin pää. Match point. We move as a unit, okay? Last thing I need is some hero messing things up. Thanks. Ampu muutenkin päähän. Ei oo mitään merkitystä ostaa sieltä. Ei oo mä saa slotsia. Time to mobilize my pack. Tämä ampuu niin vitu nopea. No tollasen ainakaan pystyy ampuu niin vitu nopea. Se varmaan yrittää ampua vittu mut seinän läpi, kun se tietää, että mä oon tässä. Joo, kato, kato! Miten se tiesi? Kato! Miten se tietää? Mä en edes oo piikannut tonne vielä. Mistä se voi tietää, kun mä en yli kertaa käskyillä? Se vaan tietää. Maybe let's go B, kill Joe. Hawk out! Spike down, mid. Ai, perkele! Mä luulen, että toi kattoo. Ei se kattonu. Jember oli midis. Joo. Voi kikkore. 30 seconds left. Mä arvoin, että Jember vaan oikeesti ampu. Ilman, että mä ees kurkka. Se vaan tietää, että milloin mä oon kurkkaamas. Silleen kirjaimen se tietää, milloin mä oon kurkkaamas. Mitä vittua? Vitu cheat. Kill them. Cutting through. Enemy remaining. Attackers win. Otettu reporttakaa, että toi...
se Victor varmaan bannattiin. Tai jotain. Sain oh, joo. Joo, mäkin sain tästä. Mä ainakin reporttaan tämän vitun YM2Gram. Mikä pesee? Juu. Otas Geralt Aase. Onkohan toikissa ole tollakin toinen tunnus? Ehkä. Geralt. Geralt. Aa. Se. Ei, se ei ollut Geraltika. Toi Bonk Bonk Man, eli toi Viper oli nyt toi Geraltika. Eikö toi on... YM 2Gram. Jep. Mikä perse se olikaan? Häkkäs kuin ihan vitusti. Jep. Muuten se olisi 2 tunnusta. Varmaan toinen on bannis. Silloin kun 5 peliä MVP putkee. Sitten kolmas, sitten taas MVP. Joo, tää kusettaa ihan vitusti. Benguk. Vittu. Viiskin 4%